Jumalan rauhaa tälle aamulle. Ja tuli tämmöinen aihe mieleen puhua kuin antikristuksesta. Minkälainen hän on ja minkälainen aika tulee silloin antikristuksen aikana, jos tämä Raamatun apostolit kertoo, minkälaista tulee olemaan lopuaika. Ja haluan laulaa tällä pienen kitaran välityksellä sitten vanhaa laulua, että voimaasi tarvitsen Jumala. Voimaasi tarvitsen, oi Jumalani, tuon uuden voitelun helluntain. Tulkoonpa tai myrskyn lailla, voimaasi tarvin, oi Jumalain. Tulkoonpa hiljaa, tai myrskyn lailla, voimaasi tarvin. Eli aika Raamatun mukaan tulee olemaan lopuaikana ennen Jeesuksen paluuta niin hankalaa, että uskovaisilla tulee olemaan tosi vaikeaa. Ja sitten niin kuin Raamattu sanoo sillä tavalla, että tämä aika on tuomion alkaa Jumalan huoneesta, eli seurakunnasta, uskovaisista. Pietari kirjoittaa, että jos se alkaa ensiksi meistä, vanhurskaista, jotka on vanhurskautettu ja pyhitetty Jeesuksen veren kautta, niin mikä onkaan niiden osa, jotka on jumalattomia ja syntisiä. Mutta me tarvitaan Jumalan voimaa, pyhää henkeä. Voimaasi tarvin, oi Jumalani. Niin kuin tuolla taustalla takassa palaa tuli, niin Jeesus sanoi, että tulta minä olen tullut heittämään maan päälle, ja kuinka minä toivoisinkaan, että se olisi jo syttynyt. Hän tarkoitti sitä pyhän hengen voitelua, pyhän hengen tulta, pyhän hengen antamaa rakkautta ja voimaa. Ja mä luulisin, että jos silloin tarvittiin pyhän hengen voitelua ja voimaa, kuinka paljon enemmän nyt tänä aikana, kun me eletään Raamatun mukaan niin kuin niitä niin sanottuja lopun aikoja. Mutta mielenkiintoista on se, että Johannes apostoli kirjoittaa Johanneksen ensimmäisessä kirjeessä tällä tavalla silloin 2000 vuotta sitten, että antikristuksesta, että tämä on Johanneksen ensimmäinen kirje, toinen luku ja 18 jäi siitä eteenpäin Jeesuksen nimessä. Lapsukaiset, nyt on viimeinen aika. Eli hän sanoi jo silloin, että nyt on viimeinen aika. Eli alkoi semmoinen viimeinen 2000 vuoden ajan jakso, joka on niin kuin Raamatun mukaan jaettu. Me eletään tavallaan 6 päivän jakso tätä maailmaa. 7. päivä on lepopäivä. Kun Jumala loi maailman, niin hän 6 päivässä loi sen maailman. Ja 7. päivän hän lepäsi. Niin samalla tavalla tämä ajanjaksot maan päällä on jaettu niin kuin
kuuden päivän jaksoa ja seitsemän päivän jaksoa. Elikkä, ja Pietari sanoi, että tietäkää se, että Herran edessä yksi päivä on niin kuin 1000 vuotta ja 1000 vuotta niin kuin yksi päivä. Eli tästä on semmoinen tulkinta tehty, että on 6000 vuotta on sitä niin kuin maailman aikaa ja 7000 vuosi on sitten lepopäivä, 1000-vuotinen valtakunta, josta Raamattu kertoo. Niin me eletään niin kuin sitä viimeistä kahden päivän jaksoa, eli viimeistä 2000 vuotta, jotka alkoi silloin Jeesuksen Kristuksen syntymän aikaan. Niin apostoli Johannes kirjoittaa täällä 18 jae, että lapsukaiset, nyt on viimeinen aika. Eli se alkoi silloin. Ja niin kuin te olette kuulleet, että antikristus tulee, niin onkin nyt monta antikristusta ilmaantunut. Siitä me tiedämme, että nyt on viimeinen aika. Meistä he ovat lähteneet, mutta he eivät ole olleet yhtä meidän kanssamme. Sillä jos he olisivat olleet yhtä meidän kanssamme, niin he olisivat meidän kanssamme pysyneet. Mutta heissä oli tuleva ilmi, että kaikki eivät ole yhtä meidän kanssamme. Teillä on voitelu pyhältä ja kaikilla teillä on tieto. Elikkä niin kun se semmoinen kahtia jakautuminen tulee kristikansassa olemaan lopun aikana esimerkiksi niin kun Raamatun oppien suhteen, elikkä ei pysytä niin kuin Jumalan sanassa. Lähdetään pois niin kuin yhteydestä sen takia, että ei voida niin kuin pysyä kiinni Jumalan sanassa. Ja se, että se Jumalan sana myös erottaa niin kuin yhteydestä niitä ihmisiä, jotka pitävät kiinni tästä Raamatun Jumalan pyhästä sanasta. Ja lopun aikana Raamattu sanoo, että se Jumalan sanasta kiinni pitäminen tulee olemaan paljon vaikeampaa kuin mitä se on aikaisemmin ollut. Eli niin kun ihmiset eivät enää, uskovaisetkaan, eivät sitoudu Jumalan sanaa, ei ne halua kuulla Jumalan sanaa, ei ne halua pysyä niin kun Raamatussa. On helpompi tehdä semmoisia niin kun lievennyksiä siihen, kun jos tehdään itse syntiä, minä olen itsekin syyllistynyt syntiin ja langennut syntiin ja olen syntinen, läpi kotaisin syntinen, niin kuin Raamattu sanoo. Mutta siinä vaiheessa tulee niin kun ero ihmisellä Jumalan ja ihmisten edessä, että kun minä ja sinä tehdään synti, niin kun me ollaan oikealla mielellä, niin me tunnustetaan Jumalalle se synti ja tehdään parannus siitä, eikä hyväksytä sitä syntiä meidän omassa elämässä. Mutta siinä vaiheessa, kun me voidaan tunnustaakin se synti, mutta me aletaan hyväksymään se itselle sillä tavalla, että no eihän tämä nyt loppujen lopuksi niin paha, ja mä oon varmaan tulkinnut väärin Raamattua. Ja joku toinenkin vielä tukee sinua siinä niin kuin tulkinnassa, että niin kuin sä oot liian tiukka ja sä oot lain alla ja ynnä muuta kaikkia lässyn. Mutta niin kuin se niin kuin sanassa pysyminen tulee olemaan lopuaikana semmoinen niin kuin yksi tärkein kriteeri siitä. Ja antikristuksen henki Raamatun mukaan vaikuttaa nimenomaan sillä tavalla, että se pyrkii niin kuin muuttamaan ajat ja lain, sanotaan vanhassa testamentissa. Muistaakseni Danielin kirjassa. Se pyrkii muuttamaan ajat ja lain. Se pyrkii romuttamaan kaiken moraalin, kaiken jumalallisen. Se pyrkii kieltämään kaiken jumalallisen. Ensimmäinen Johannes 4. luku ja 1-3. Rakkaani, älkää jokaista henkeä uskoko, vaan koetelkaa henget, ovatko ne Jumalasta. Sillä monta väärää profeettaa on lähtenyt maailmaan. Tästä te tunnette Jumalan hengen. Jokainen henki, joka tunnustaa Jeesuksen Kristukseksi lihaan tulleeksi, on Jumalasta. Ja yksikään henki, joka ei tunnusta Jeesusta, ei ole Jumalasta. Se on antikristuksen henki, jonka olette kuulleet olevan tulossa, ja se on jo nyt maailmassa. Eli tässä on semmoinen, ensinnäkin tulee niin kuin lopuaikana Raamattu sanoo, että tulee monenlaisia niin kuin henkivaikutuksia. Antikristus tulee tekemään jopa niin suuria ihmeitä, että saa tulenkin taivaasta lankeamaan maan päälle ihmisten nähden. Sehän on itse asiassa jo tapahtunut, lasersäteillä pystytään, niin kuin lasersäde ampuu taivaalta, niin
Meidän täytyy vain, koska Johanneshan ei voinut tietää esimerkiksi, mikä on lasersäde, eikä Raamatun profeetat pystynyt tietämään. Ne vain kuvas. Se saa tulenkin taivaasta lankeamaan maahan ihmisten nähden. Ja tekee suuria ihmeitä. Kaikki on kerrottu Raamatussa, lentokoneen tulo, atomisodan tulo, sitten on niin kuin atomihajottaminen, kaikki tämmöinen on kerrottu niin kuin Raamatussa, jo Pietari Kalastaja kertonut. Nämä kaikki on Raamatussa ennalta. Savupatsaita tulee ennen Jeesuksen tulen, vertajatulta ja savupatsaita. Hiroshimassa me tiedetään, tapahtui ensimmäinen tämmöinen isompi savupatsas, kun vetypommi vai atomipommi, kumpi siellä nyt räjäytettiin, että miljoonia kuoli siellä, satoja tuhansia. Niin se antikristus tulee tekemään kaikkia suuria ihmeitä, mutta yksi sen antikristuksen piirre on semmoinen, että ensinnäkin Raamattu sanoo, että meidän pitää koetella kaikki henget, mistä ne on lähtenyt. Monta väärää profeettaa on lähtenyt maailmaan. Ja tässä nyt ei erotella, että ne on seurakunnan sisällä tai seurakunnan ulkopuolella, vaan ne on yleensäkin vääriä profeettoja. Ne voi olla seurakunnan ulkopuolella, jotka pyrkii saamaan sinut väistymään pois uskomasta tähän Jumalan pyhään sanaan. Jollakin tavalla riistämään sinun sen kruunun, mistä Jeesus ilmestyskirjassa sanoi. Tästä te tunnette Jumalan hengen. Jokainen henki, joka tunnustaa Jeesuksen Kristukseksi lihaan tulleeksi, on Jumalasta. Ja tähän kun mennään syvällisemmästi, mitä tämä tarkoittaa, niin se tarkoittaa sitä, että tämän hengen tai ihmisen, sanotaan vaikka ihminen vain, jonka kautta joku henki vaikuttaa, niin hänen täytyy tunnustaa ja saarnamiesten täytyy tunnustaa, että onko Jeesus Kristus Herra, eli Jahve, Jumala? Onko Jeesus Kristus Jumala? Oliko Jumala Kristuksessa? Oliko Jeesus Jumala itse? Niin kuin Raamattu sanoo, Jumala oli Kristuksessa ja sovitti maailman itsensä kautta, eikä lukenut heille heidän rikkomuksiaan ja uskoi heille sovituksen sanan. Eli Jumala itse taivaasta sikisi pyhän hengen kautta neitsyt Marjassa, tuli lihaa ruumiiseen, jonka nimi oli Jeesus Nasaretilainen, Jumalan poika. Häntä kutsuttiin nimellä Jumalan poika. Eli Jumala oli antanut ihmiselle säännökset 10 käskyä ja 613 alakäskyä. Jos et näitä noudata, sinä joudut kadotukseen. Ja koska kukaan ihminen ei pystynyt noudattamaan näitä säädöksiä, niin Jumalan täytyy tulla lihaksi ihmisessä ja kuolla ihmisenä, ihmisen kaltaisena, synnittömänä ihmisten puolesta. Jumala kuoli ristillä. No, onko se lainantaja enää niin kuin velvollinen vaatimaan mitään tai kykenevä vaatimaan mitään, koska hän kuoli? Jumala kuoli ristillä sinun ja minun vapauttamisen takia. Ei ollut muuta mahdollisuutta, kun Jumalan itsensä täytyi kuolla ristillä. Siksi hän tuli liharuumiiseen ja kuoli ristillä meidän puolesta ja vuodatti sovintoverensä. Hän oli uhrikaritsa. Kolmannen päivän aamuna Jumala heräsi uudessa muodossa armon antajana Jeesuksessa Kristuksessa. Ja siksi on tärkeää ymmärtää, että Jumala oli Kristuksessa. Tämä on yksi niin kuin antikristuksen niin kuin hengen vaikutus, että hän kieltää Jeesuksen jumaluuden. Hän kieltää, että Jeesus oli Jumala itse. Jeesukselta apostolit kysyivät, että näytä meille isä, niin me uskomme. Jeesus sanoi, että niin kauan minä olen ollut teidän kanssamme, ettekä te tunne minua. Joka on nähnyt minut, on nähnyt isän. Isä ja minä olemme yhtä. Juudan kirja. Luetaanpas sieltä, mitä siellä sanotaan. Yksi kautta neljä Juudan kirjeestä. Antikristuksesta. Sillä teidän keskuuteenne on pujahtanut eräitä ihmisiä, joiden jo aikoja sitten on kirjoitettu tulevan tähän tuomioon. Jumalattomia, jotka kääntävät meidän Jumalamme armon irstaudeksi ja kieltävät meidän ainoan valtiamme ja Herramme Jeesuksen Kristuksen.
Elikkä, ja Juudas vielä kirjoittaa, että hän oli harras halu kirjoittaa teille yhteisestä pelastuksesta. Me tuli minulle pakko kirjoittaa, kehoittaa teitä kilvoittelemaan sen uskon puolesta, joka kerta kaikkiaan on pyhille annettu. Ja sitten hän jatkaa, että teidän keskuutenne on pujahtanut. Elikkä uskovienkin keskuuteen pujahtaa ovelasti ihmisiä, jotka ei koskaan välttämättä ensimmäistä kertaa kohdanneet henkilökohtaisesti Jeesusta Kristusta vapahtajanaan, syntiensä sovittajana. Eivät ole koskaan uudesti syntyneet, ovat voineet käydä teologiset koulut, kaikki pappisvirat ja kurssit ja koulut ja kaikki, mutta kaikki puuttuu, kaikki on tässä niin kuin ulkopuolella, kaikki usko on tässä pelkästään suussa sanoissa, mutta ei koskaan sydämen tasolle ole mennyt. Vaan se on suun sanoja. Ja niin kuin Paavo Ruotsalaiselta kysyi se Seppä Höpman, että, tai tämä ruotsalainen kysyi Seppä Höpmanilta, että mitä minulta sitten puuttuu. Niin Seppä Höpman sanoi, että sinulta puuttuu Kristuksen sisällinen tunteminen ja sen mukana kaikki. Niin tällaisia saarnamiehiä ja apostoleita tänä päivänä on, jotka ovat pujahtaneet seurakuntien sisälle. Ja aikoja sitten jo kirjoitettu, että ne tulee tähän tuomion lopun aikana. Se tulee tuomion Jumalan huoneeseen ensin. Jumalattomia, jotka kääntävät meidän Jumalamme armon irstaudeksi. Minun ei edes mennyt isä sanoa, että kun lestadiolaisten seuroissa oli tullut kokoukseen mies ja kuunnellut saarnaa, ja isähän oli ollut lestadiolaisen perheen poika, niin kuullut tämmöisen jutun, että oli tullut mies sinne, jumalaton sinne kokoukseen, ja saarna oli koskettanut voimakkaasti tätä miestä ja tullut kovaan synnin tuntuun ja mennyt sinne alttarille rukoiltavaksi ja itkenyt siinä, kun saarnamies oli julistanut kaikki synnit anteeksi Jeesuksen nimessä ja maahanvuotannassa sovintoveressä, niin kuin pitääkin tehdä tietenkin. Niin siinä kun hän itkultaa selvisi, niin hän alkoi kiittelemään ja halailee sitä saarnamiestä, että voi kiitos, kun julistitte nämä synnit anteeksi, että kun ne niin hirveästi painu minun. Saarnamies oli, mitä, tuosta sinä nyt olisi mennyt enempikin. Niin. Eli Jumalan armon irstaudeksi muuttaminen on justiin tätä, että niin kun tee syntiä vaikka kuinka paljon, niin aina saat anteeksi ja aina. Ja tee vaikka minkälaista syntiä ja hyväksy kaikki synnit, mitä sun elämässä ja mitä muut tekee, niin hyväksy kaikki synnit. Kyllä Jeesuksen veri riittää kaikkien syntien yli, vaikka kuinka paatuneella sydämellä olisit Jumalan edessä. Tee vain syntiä niin paljon kuin tykkäät, kyllä Jeesuksen veri riittää. Ei se ole niin. Se on Jumalan armon irstaudeksi muuttamista, joka tapahtuu lopun aikana. Ja sallitaan kaikki synnit, sallitaan kaikenlaiset synnit. Ja hyväksytään kaikki mahdollinen. Että ei siitä vain saa saarnata, että joutuu helvettiin, kun tekee syntiä. Että ei semmoisia saa puhua. Mutta Raamattu sanoo, että tästä täytyy saarnata. Mutta lopun aikana näitä pujahtaa saarnamiestenkin sekaan näitä, jotka muuttaa Jumalan armon irstaudeksi. Sitten luetaan Tessalonikalaiskirjeestä. Tessalonikalaiskirjeestä, että toinen Tessalonikalaiskirje, toinen luku. Minkälaista on silloin, kun niin kuin Jeesus tulee takaisin vähän ennen, ja kun tulee se antikristuksen aika, niin minkälaista se antikristuksen aika on, ja mitä vaikutuksia siellä on, niin luetaanpa täältä. Mitä tulee meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen tulemukseen ja meidän kokoontumiseemme hänen tykönsä, niin me pyydämme teitä, veljet. Ette te anna minkään hengen, ettekä sanan, ettekä minkään mukaan meidän lähettämämme kirjeen heti järkyttää itseänne niin, että menetätte mielenne maltin, ettekä anna niiden itseänne peljästyttää ikään kuin Herran päivä olisi jo käsissä. Ja eli tässä puhutaan nimenomaan, että kun Herramme Jeesus Kristus
niin kuin tulee takaisin, minkälaista silloin on. Että silloin pitää olla niin kuin varuilla ja valvoa sitä omaa hengellistä tilaa, että ettei anna minkään hengen, ei minkään sanan, ei minkään kirjeitten ja niin edelleen tiedonantoja. Meillä on televisio tuossa nurkassa tai radio tai internet, sieltä tulleen tiedon heti järkyttää ja että tasapaino menee hengellisesti. Vaan pitää olla niin kuin vakaalla pohjalla Kristuskalliolla. Ei uskoa kaikkia, ei saa olla sinisilmäinen suomalainen, vaikka olisi siniset silmätkin, vaan täytyy koetella kaikki, onko tämä Jumalasta, ja rukoilla valvoa sitä omaa hengellistä tilaa, onko minä uskossa, onko mulla asiat Jumalan edessä kunnossa, onko lampussa öljyä. Älkää antako kenenkään vietellä itseänne millään, ei kenenkään, ei seurakunnan pastorin vanhemmiston, ei pappien, lukkarien, talonpoikien, kupparien, eikä minkään hengen saa antaa vietellä itseään millään tavalla. Sillä se päivä ei tule ennen kuin luopumus ensin tapahtuu ja laittomuuden ihminen ilmestyy, kadotuksen lapsi. Eli tulee luopumus uskovien keskellä, yleinen luopumus kristillisistä arvoista, yleinen luopuminen Jumalan sanasta, siitä mitä tähän on kirjoitettu. Ei uskota enää avioliittoon miehen ja naisen välillä, ei uskota Jeesuksen takaisinpaluuseen, ei uskota, että hän on edes ollut olemassa, ei uskota siihen, että ei tajuta sitä, että ajan laskumme on jopa alkanut meidän Herrastamme Jeesuksesta Kristuksesta. Niin merkittävä persona on minun vapahtaja Jeesus Kristus. Hänestä aloitettiin jopa ajanlasku. Ja tämä laittomuuden ihminen ilmestyy, kadotuksen lapsi. Eli laittomuuden niin kuin ihminen. Bibliassa sanotaan, että se on niin kuin vastaan seisoja, joka seisoo vastaan kaikkea, mikä on vanhurskasta, mikä on pyhää, mikä kunnioitettavaa, mikä hyvää, mikä moraalisesti korkea-arvoista, mikä herrasmiesmäistä, naismaista, kaikkea hyvää vastaan seisoja on tämä antikristus. Elikkä, ja se sanoo, että se on laittomuuden ihminen, eli lakia vastaan, ilman lakia. Se muuttaa ajat ja lain, se pyrkii romuttamaan kaiken moraalisen. Tuo vastustaja, joka korottaa itsensä yli kaiken, mitä jumalaksi tähän jumalotavaksi kutsutaan, niin että hän asettuu Jumalan temppeliin ja julistaa olevansa Jumala. Eli tämä vastustaja, antikristus, vastaan seisoja, se korottaa kaiken niin korkealle tavalla tai toisella. Se saa jollakin tavalla ihmisten mielet manipuloitua sillä tavalla, että Jumala jää kakkoseksi ja jotkut ehdot ja asiat tulee ykköseksi. Jotakin tämmöistä tulee tapahtua. Ja sitten seuraavaksi asettuu Jumalan temppeliin ja julistaa olevansa Jumala. Mä oon aikaisemminkin tästä puhunut, että se pyrkii jollakin tavalla niin kuin valtaamaan ihmisessä paikan, joka kuuluu yksin omaan Jumalalle ja Pyhälle Hengelle. Eli jollakin tavalla meidän oman tunnon alueen se pyrkii valtaamaan sillä tavalla, että Jumala ei pystykään olemaan sinun Herra, vaan eikä Pyhä Henki pysty sinua johdattamaan, vaan jotakin tulee sinun ja Jumalan välillä. Sillä tavalla. Ettekö muista, kun minä vielä olin teidän tykönä, sanoin tämän teille. Ja nyt te tiedätte, mikä pidättää niin, että hän vasta ajallansa ilmestyy. Sillä laittomuuden salaisuus on jo vaikuttamassa. Jahka vain tulee tieltä poistetuksi se, joka nyt vielä pidättää. Ja niin kuin alussa luettiin tuolta Johanneksen kirjeestä, että se antikristus ja antikristuksen henki on jo nyt ilmaantunut. Ja me tiedämme, että nyt on viimeinen aika. Elikkä se oli jo silloin vaikuttamassa. Ja joku pidättää sitä sillä tavalla, että se ei pääse täysivaltaisesti toimimaan ennen kuin vasta sitten, kun aivan viimeinen aika on. No joku sanoo sillä tavalla, että se on uskovien seurakunta, että uskovien seurakunta pidättää antikristusta ilmestymästä konkreettisesti. Mutta se ei vaan pidä Raamatun mukaan paikkansa, koska tämä jatkuu. Jahka vain tulee tieltä poistetuksi se, joka nyt vielä pidättää. Jotkut sanoo, että tämä on seurakunta. Niin silloin ilmestyy tuo laiton, jonka Herra Jeesus on surmaava suunsa henkäyksellä ja tuhoava tulemuksensa ilmestyksellä. Eli siis
Se tapahtuu siis ennen Jeesuksen takaisinpaluuta. Uskovaiset on siinä paikalla, kun Jeesus palaa takaisin hakemaan omansa taivaan kirkkauteen. Ja tuo, jonka tulemus tapahtuu saatanan vaikutuksesta valheen kaikella voimalla tunnustella ja ihmeellä. Kaikilla vääryyden viettelyksillä niille, jotka joutuvat kadotukseen sen tähden, etteivät ottaneet vastaan rakkautta totuuteen voidaksensa pelastua. Sen tähden Jumala lähettää heille väkevän eksytyksen niin, että he uskovat valheen. Että kaikki ne tuomittaisiin, jotka eivät ole uskoneet totuutta, vaan mielistyneet vääryyteen. Eli sen antikristuksen lopullinen, kun hän niin kuin lopullisesti alkaa tulemaan esille, niin se tapahtuu niin kuin valheen kaikella voimalla. Mitä vain valheella pystytään, kuinka paljon tullaan valehtelemaan lopun aikana. Valheita. Hitler aikanaan sanoi, että valehtele suuria valheita, sillä suuret valheet uskotaan. Tämä on antikristuksen toimintatapa. Tekee tunnustekoja ja ihmeitä. Me ollaan nähty niin kuin suuria tunnustekoja ja ihmeitä jo nyt. Esimerkiksi älypuhelin, jonka kautta minä nyt teen videota internettiin. Ei ole aikaa kuin noin 15 vuotta, kun ensimmäiset videopuhelut puhuttiin. Minun isäni aikana on tullut polkupyörä, moottoripyörä, henkilöauto, radio, televisio, internet, kaikki tämä. Lentokoneet on tullut lyhyen ajan sisään ja sitten kaikki tämä valtava teknologian kehitys, niin jos niin kuin 300 vuotta sitten elänyt ihminen näkisi, missä ajassa me eletään ja minkälaisia